Moikka, minä olen Jenni ja tänään kun kuvaani on huhtikuun 23. päivä. Kiva kun olet tullut katsomaan ja toivottavasti viihdyt. Tänään esittelen tuossa muutaman valmistuneen työn mitä mulla on ja sitten mulla on täällä yksi työ puikoilla, mikä nyt ei varsinaisesti ole semmoinen mun aktiivinen keskeneräinen tai semmoinen ihan niinku ykkösaktiivinen, koska mä oon siirtynyt nytten noihin kesäneuleisiin. Ja mulla on yksi kesäneule valmiina, mutta mä en näytä sitä vielä, vaan mä näytän sitten seuraavassa jaksossa sen ja sitten noita muita, mitä nyt toivottavasti sitten on valmistunut jo siihen mennessä. Jotain muutakin kesäneuletta. Mutta mulla oli tuossa muutama tuommoinen akuutti asia niin sanotusti, mitä piti saada pois alta. Ja sitten mä niin jo siinä neuleessa päätin, että mä aloitan kesäpaidat sitten sen jälkeen noille kaikille pienille. Tai en kaikille pienille, osalle pienistä. Ja sitten olen yhden tosissaan tehnyt jo valmiiksi ja yksi on tuolla puikoilla, mutta mä näytän ne sitten seuraavalla kerralla vasta. Ulkona on siis tullut 20 senttiä lunta, mitä lie aivan siis pilvin pimein uutta lunta, vaikka me ei ole edes missään vaiheessa vielä päässyt tuosta vanhastakaan lumeesta eroon, niin hyvä silti kuitenkin valmistautua siihen, että se kesä tulee. Tuossa maanantaina eilen vein lapsia päiväkotiin aamulla ja oli pakkasta semmoinen noin 10 astetta ja sitten joka paikka hohti semmosena aurinkopaisto ja sitten se uusi lumi hohti semmosena valkoisena ja mä ajattelin että on ihan semmoinen tammikuinen ihana pakkasaamu. Ja sitten jotenkin tuntui ihan hassulta, että ensi viikolla kääntyy jo toukokuulla. Että vaikka mä en ole silleen takatalven, tai mun mielestä täällä ei voida puhua ehkä takatalvesta, no ehkä vähän sen nytten. Mutta kyllähän huhtikuulla hyvinkin voi vielä lunta tulla. Ei se mikään ihme ole, mutta kyllä tää on nyt vähän liikaa mullekin. Että en mäkään uskonut, että tuolla ihan noin paljon tulee. Mutta mies on luvannut, että hän ei tee yhtään lumitöitä, että kyllä se on pakko sulla pois ennen sitä. Mutta mä taas aloitan siitä, mitä mä neulan tässä. Ja mulla on täällä tämmönen projekti, minkä mä aloitin tuossa 3 viikkoa sitten ehkäpä. Joo, siitä on 3 viikkoa, kun mulla oli lääkäriaika ja sitten oli sovittu silleen, että käynnistetään synnytys silloin. Ja sitten mä otan jonkun semmoisen helpon työn ja siinä kävin ennen sen lääkärin menoa, niin kävin labrassa ja sitten siellä labra-aulassa aloittelin ja sitten kun mä kävin siellä lääkärin luona, niin sitten mä sanoin, että mä oon niin väsynyt, että jos ei ole pakko nyt synnyttää, niin mä en kyllä millään jaksaisi nyt. Ja tää on mun mielestä jotenkin tosi hauska, että mä tuun kertoa tätä varmaan aina kaikille, että miten mä en jaksanut just silloin synnyttää, kun mä väsytti niin paljon. Niin sitten lääkäri sanoi, että eipä ole semmoista hätää, että nyt olisi pakko, että jos mun toiveissa on, että ei vielä käynnistetä, niin ei käynnistetä. Ja tää on oikeastaan silloin laittanut puikoille siinä ootellessa. Ja sitten tuossa joku viikonloppu, kun oltiin äitin luona käymässä, niin sitten sielläkin neuloin. Mutta tää ei ole ollut mulla nyt aktiivisesti työn alla muuten, että tää nyt odottaa sitä, että sitten joskus oikeasti lähden sinne synnyttämään. Ja sitten siellä osastolla ehkä voisi neuloa, jos semmoiseen on aikaa. Mä oon myös nyt kovasti polikliinistä synnytystä myös tutkinut, että olisiko se myös mahdollista. Niin sitten ei kyllä ainakaan olisi semmoista ehkä neuleaikaa, mutta kyllä mä oikeasti ehkä toivon, että mä saan muutaman päivän levätä siellä. Mutta täältä on siis tulossa tuolle meidän eskarilaisille säärystimet. Ja näissä on siis tämmönen, mä en muista yhtään silmukkamäärää. Mä katsoin ensiksi jostain Dropsin ilmaisohjeesta ja siihen tuli joku ihan tosi, olisiko siitä tullut joku 68
silmukkaa, ehkä joku siis tosi iso määrä. Ja mun mielestä mulla on ehkä 50 tässä nyt. Ja mulla on lankana tässä Jalovillan pässi, kyllä. Ja näistä olisi nyt tulossa semmoset ihan perussäärystimet. Ja mä oon aloittanut nämä pari kertaa jo, koska mä ekaksi ajattelin, että mä teen tähän semmoisen nyppyreunan tai semmoisen pampulareunan. Ja katoin ohjeen tosta Aunisukista. Mutta siitä tuli jotenkin epäsiisti tällä niin tämmöisellä värikkäällä langalla. Niin minä en tykännyt, sitten mä purin sen pois. Ja sitten minä olen miettinyt tähän tämmöistä, että olisi kiva, että olisi jonkunlainen niin pintakuvio, kun on niin värikäs lanka, että sitten ei mikään ihan tosi selkeä näy. Niin mä oon tehnyt tämmöistä kahden kerroksen helmineuletta. Mutta mun mielestä tääkin on ehkä vähän huono. Mä mietin jopa, että pitäisikö tää purkaa. Ja sitten tehdä vaan niin kuin ihan sileänä. Että olisiko se jotenkin siistimän näköinen. Mä en ehkä tykkää tästä. Mutta mä tykkään tästä neuletuntumasta kyllä. Mulla on tässä 4 puikot. Ja olisikohan tässä pässissä niin mikä joku 220 tai 240 metriä 100 grammalla. Ja tää lanka on tuommoista. Tää löytyy tuolta meidän paikallisesta kaupasta, mikä ei siis ole niin kuin lankakauppa suoranaisesti, mutta siellä oli tämmönen pop-up nyt maalis- ja huhtikuun, niin sieltä ostin myös toisen kerran, se on vähän eri värinen. Ja lapsi sai valita sitten kummasta niistä teen. Ja näissä olisi tarkoitus nyt tulla semmoista, kunhan tuolla voisi toppahaalarin heittää pois ja toppakengät, pitkävartiset toppakengät, niin sitten tämän voisi niin kuin laittaa noitten vähän lyhytvartisempien noitten välikausikengien kanssa. Ja sitten jos on ohkaisemmat välikausihousut, niin sitten voisi tarvita jotenkin leginsien kanssa esimerkiksi lisää lämmikettä sinne nilkoille. Niin se oli se ajatus, mutta eipä tuossa tosissaan kevät ole hirveästi edennyt, niin ei ole semmoinen kiire ja hätä. Mutta jatkan vähän samalla teemalla, eli lapselle sitten tämmöistä kauluria tein tällaisen, mä katson, että olisiko se niin kuin näin päin. Tämmöisen tein. Ja tää on ilmaisohje Ravelrystä. Tää on joku Sparkle Heart Cowl asia. Ja mä tiedän, ihmiset kutsuu tällaisia kaulureiksi, mutta mun mielestä kauluri on semmoinen, missä on niinku se kaulaosa ja sitten tulee ne lärpäkkeet jonkunlaiset tänne alas. Niin mun mielestä on niinku tuubihuivi. Ja sillä nimellä mä markkinoin tämän tuolle lapsellekin. Ja tässä oli alun perin, tämä on tehty siis fingering vahvuusista jostain langoista, mitä mulla on tuolla ollut. Tää on siis tämmöistä itsestään raidottuvaa. Ja mun äiti on tästä joskus neulonut 1 vai peräti 2 villasukat tolle Martalle. Ja tässä on kaverina sitten joku tämmönen valkoinen lanka, mikä luultavasti on myös joku villasukkalanka. Mutta en tiedä yhtään mitä nämä on. Ei mitään tietoa, mutta valikoituvat siis tämän liukuvärjäyksen vuoksi ja että on tämmönen ihana keväinen. Ja ohjeessa siis olisi tehty, mä mietin, että mulla oli 24 silmukkaa vähemmän kuin ohjeessa. Mä en muista mitä ne oli, mutta olisikohan mulla ollut joku 46 tai 40, ei kun siis 144 tai 146 silmukkaa ehkä tässä. Kun mä aloitin sillä ohjeen mukaisella, mutta sitä näyttää tulee liian iso ja sitten mä ajattelin, että mä haluan tämän semmoiseksi, että se on siellä lapsen kaulassa ja sitten siihen tulee se takki päälle, se välikausitakki. Että se ei ole niin kuin semmoinen, että se roikkuu täällä, jossa että se on semmoinen tosi löysä ja niin kuin enemmän asustemainen, vaan haluaa sitten lämmittää kaulaa. Ja tää lähdetään siis neulot täältä alhaalta, niin tää on itsestään raidottuvaa lankaa. Ja
täältä sitten ihan muutaman, olisiko 2 kerrosta olisin niin kuin poistanut tuota, mistä tavallaan niin kuin nämä tämmöiset kuutiot, ruudut, jotkut jää pois. Niin tuolla on sitten ihan tämmöistä yksi kirjoneuletta. Niin sieltä vietiin 2 kerrosta pois, ei tuli liian pitkä. Sitten tästä tulee nämä sydämet. Niin niitä olisi tullut 3 kertaa sille, että ne menee vähän limittäin. Mutta 3 tämmöistä sydänriviä olisi tullut. Mutta niitäkin tein vain yhden, että tulee vähän matalempi. Ja sitten tämän on tehnyt samalla tavalla tämän yläosan kuin ohjeessa, mutta sieltäkin jätin sen 2 kerrosta pois. Ja mätsäsin nämä silleen, kun mä ajattelin, että mä en halua näitä, että nämä tulee semmoiseksi raidallisiksi, nämä sydämet. Niin sitten meinasin, että otan jonkun semmoisen ihan erillisen langan niille. Mutta en oikein keksinyt, että mikä sitten olisi ollut semmoinen joku jämälanka, joka olisi ollut niinku tarpeeksi kirkas näiden kanssa. Niin sitten mä tein lopulta niin, että mä otin siitä samalta kerältä sitten vaan pinkkiä. Se oli ehkä sillä, että piti ihan pikkasen purkaa siitä vyyhdin toisesta päästä. Ja sitten kun mä olin sen neulonut ja sitä niin kuin käyttänyt, niin sitten sitä melkein heti alkoikin tulla tämä, että tuon vihreän verran, ei vain jonkun verran, minkähän sieltä oli. Olisiko se suurin piirtein ehkä joku ton verran, en mä muista. Niin purin vielä pois ja sitten aloitin täältä sinisestä tavallaan uudestaan, että se tuli niin kuin vastakkaiseen suuntaan se liuku ja siitä tuli mun mielestä tosi kiva. Siis tää oli tämmönen mulle ehkä, että opettelen taas sitä kirjoneuletta, koska en ole mikään kirjoneuletaitaja ja kirjoneuleen ystävä. Niin tykkäsin tästä. Tässä ei ollut pitkiä langanjuoksuja. Tää oli tosi kiva ja tää joustaa hirmu hyvin. Mulla oli tarkoituksena, olisiko mulla 3 puikot tässä resorissa ja tarkoitus oli vaihtaa kirjoneulaseen 3,5. Mutta mä sitten unohdin, siis mulla oli ne puikot siinä ja mä luulin, että mä neulon sillä 3,5, että mä vaihdoin, mutta ilmeisesti mä olin sitten kuitenkin niin kuin jotenkin sitten pitänyt sen 3 puikon. Ja mä vähän pelkästään, että tuleeko sitä niin kuin liian tiukkaa, mutta se joustaa siis ihan tosi hyvin tää mun kirjoneule tässä. Mutta sitten mä huomaan, että täällä, missä tulee pidempiä langanjuoksuja, ja täällä, ja sitten täällä sydämissä, niin se sitten sieltä ihan aavistuksen kinnaa kyllä, että kyllä tää niinku lapselle vennyy, mutta se, että niinku tän enempää se ei anna periksi noi sydämet tuolla. Mutta mun mielestä se antaa ihan riittävästi, että vähän piti, siis mä en sitten sitonut noita langanjuoksuja tuolta. Ei ne nyt mitenkään hurjan pitkät oo. Mutta on vähän sellaiset, että saattaa korvikset tarttua lapsella siinä, että se vähän varovaisesti laittoi tätä kaulaa, että ei sitten, tai ehkä otti pois kaulasta silleen, että ei vahingossa nappaa sieltä kiinni, mutta mä luulen, että tämä kuitenkin vähän lörähtää sitten käytössä, mutta tää pääsee nyt niin kuin kevääksi nyt sitten käyttöön. Ja tästäkin löytyy sitten noita tarkempia tietoja, langanmenekkejä tuolta alhaalta löytyvästä lisätietoja kohdasta. Ja sitten mäpäs menen seuraavaksi tähän mun valtaisaan projektiin. Tämä olisi viimeksi kesken. Tää riddari appiukolle 60-lahjaksi. Ja se on valmis. Ja se on valtava. Mä tein siis tän sillä isoimmalla koolla ja sitten mä tein lisäksi vielä niinku pituutta helmaan ja hihoihin. Ja kun tuo mun mies sovitti tätä, niin mietittiin, että on varmaan just aika hyvän kokoinen. Siihen nähdä, että niin kun isällänsä on pidempi selkä ja pidemmät kädet, niin varmaan oikein hyvä. Tässä siis oli ne oli niin kun tällaisen heidän paikallisen, heidän oman kylän Lampolasta. Mä katson, kun tää on tosiaan tämmönen lappu, mutta siis tämmönen Uusisaaren tilan lampaan villaa. Ja tää oli tämmöstä Suomen lampaan villalanka, 3-säikäinen
säikeinen, pesemätön. Ja tää oli siis tää harmaa ja ruskea ja valkoinen, niin ne oli niinku värjäämättömiä. Ja sitten mä tosissaan valkoista värjäsin punasipulilla vihreäksi. Nyt se näkyy aika hyvin tuo väri tuossa. Ehkäpä. Mutta tykkään siis tosi paljon. Tästä tuli hirmu kiva. Ja lankoja, siis vaikka tuossa niin kun muistan silloin kun ostin tuota, niin silloin sanovat, että siinä on suunnilleen se 200 metriä 100 grammalla. Et sen vahvusta. Ja niinhän tuossa Letlopissakin on, mikä on ohjeen mukaan niin käytetty. Mutta tässä oli kyllä langanmenekki siis paljon isompi. Mä otin siis niitä lankoja onneksi reilusti. Niin tätä harmaata ja mustaa, tai ruskeata, mikä tää nyt on, tämmönen tumma. Niin näitä jäi siis joku 20-30 grammaa, 20 jotain grammaa. Ja tätä valkoista sitten jäi olisiko tätä ollut joku 60 tai 80 grammaa, tätä jäi nyt sitten eniten, mitä mä toivoinkin. Ja mitä mä ajattelin? Niin se vihreä meni kokonaan. Sitä olisi joku 70 grammaa ehkä värjäsin, niin se meni kokonaan sitten ihan viimeisiä senttejä myöten, voisin korjata jopa niin. Yhteispaino tälle tuli 900 jotain, eli tämmönen aika painava työ, mutta tää nyt sitten lähtee nyt sitten lahjansaajalleen. Ja kun mä silloin sanoin viime jaksossa, että jos tästä ei tuu hänelle hyvä, niin mä etin tälle jonkun, että en puraa, mutta mä uskon, että tää nyt niinku ainakin menee sinne tarjolle, että josko sitten pääsis käyttöön. Tää tuoksuu siis tosi voimakkaasti lampaalle. Mä toivon, että se ei haittaa. Ja mä toivon, että lahjan saaja arvostaa tavallaan tätä paikallisuutta, että on niin kuin lähitilan lankaa. Ja niin, sen verran tein siis ylhäältä alaspäin ja lyhennettyjä kierroksia tonne niskaan. Ja mä oon siis tehnyt 2 riddaria aikaisemmin. Mä oon ensimmäisen tehnyt tolle omalle miehelle ja sitten toisin tehnyt itselleni. Ja sen omani mä tein sitten kans sille ylhäältä alaspäin. Silloin mä jotenkin, musta tuntui, että mä en saanut ihan niin nätisti niitä lisäyksiä tehtyä. Että nyt mä sain jotenkin niin kuin tässä mietittyä ne lisäykset silleen niin kuin järkevämmin. Että mä tein mun mielestä ehkä niin kuin vähän väärissä kohdissa, että kun se kavennus tehdään siinä kaavassa, tai siis siinä kaaviossa, kun tehdään se kavennus, niin mä ehkä tein sillä kierroksella sen lisäyksen, vaikka tavallaan se pitää tehdä niin kuin yhtä edeltävällä vai yhtä myöhemmin. Mä en nyt osaa ajatella, miten se menee järkevämmin, mutta siis mä luulen, että muut osaa sen kyllä silleen niin kuin ihan järkeillä. Mutta siis mä tykkäsin tästä ihan tosi paljon, tästä suomalaisesta lampaanvillasta tehdystä. Ja jotenkin oli semmoinen ihan, että tästä tulee niin ihana. Kunnes mä sitten otin ton miehen villapaidan tosta esille kaapista. Tää on siis nytten, olisiko tää 4 tai 5 vuotta vanha. Niin sitten kun mä otin tän Letlopista tehnyt, ja tää on siis niin pehmeä, tämmönen huopunut, tai ei tää ole huopunut, mutta tää on siis aivan mielettömän ihana. Tää on niin pehmeä ja tämmönen pehmoinen. Ei mä keksittele sanoja. Niin sitten mulla ihan iski semmonen harmitus, että miksi mä en tehnyt sille appiukollekin tästä, mutta tää on siis tosissaan tuolle miehelle tehty. Ja mä oon siis itse käyttänyt tätä paljon, varsinkin niinku raskausaikana. Silloin 2 raskausaikaa mulle ei mahtunut, he on syntynyt joulukuussa, niin sitten silloin syksystä eteenpäin, niin mulle ei oikein mitkään takit mahtunut päälle, niin sitten mä käytin tätä tosi paljon. Ja sitten musta oli ihana, kun siellä meidän päiväkodin pihalla, kun silloin oli vielä joku sellainen aika, että siihen päiväkodin eteiseen ei saanut mennä niin kuin yhtä aikaa, että vaan yksi perhe kerrallaan aina siihen eteiseen.
Niin sitten me jonotettiin siellä, niin sitten me oltiin aina peräkkäin yhden semmoisen äidin kanssa, jolla oli aivan samoista väreistä, mutta ne oli vähän eri tavalla. Niin hänellä oli tämmönen rittari päällä. Se oli mun mielestä jotenkin hauska. Mutta tämä mies ei ole hirveästi tykännyt tätä käyttää, koska tässä on tämä pääntie venynyt silleen, että hän ei tykkää siitä, että se on niin avara. Niin sitten kun se oli tuossa mulla esillä, niin sitten mä ehdotin, että jos mä neulosin siihen tämmöisen poolokauluksen, että tykkäisikö hän siitä. Ja mä otin sitten tähän, mietin, että jonkun langan, mutta sitten mä ajattelin, jos se, ettei kutittaisi ihoa kuitenkaan, että se tulee paljalle iholle tuohon kaulaan, niin mä otin mulla oli tämmöistä Cascade 220. Mä neuloin siitä jouluna siskolle sen hihattimen, mistä mä varmaan joka jaksossa puhunut, että mä oon neulonut semmoisen. Ja neuloin eka kertaa tästä Cascade 220. Ja ymmärrän kyllä, miksi tätä moni kehuu. Ja siis siinä on ensinnäkin tosi hyvä värikartta ja sitten niin kuin hintalaatusuhde hyvä. Ja mä tykkään tästä tuntumasta ihan tosi paljon. Että tää on niinku semmonen villainen, mutta sitten ei kuitenkaan karhea tai semmonen. Tää on kuitenkin tosi pehmonen, vaikka sitten tää ei tunnu semmoiselle Le Merinolle kuitenkaan. Vaan on semmonen selkeästi villainen, mutta tosi pehmeä. Itse varmaan näytän niinku väärää puolta. Noin. Niin neuloin sitten tällaisen. Tää on tosi pitkä. Mä poimin niin kun tässä on tää tämmönen kiertyvä reuna, niin tavallaan sen kiertyvä reuna niin kuin täältä, tosta mistä vaihtuu tuo harmaa, niin tavallaan täältä nurjalta puolelta poimin sieltä ne silmukat. Että tavallaan tää niin kuin kiertyy tähän vähän sen tyyppisesti, että näyttäisi, että siellä alla voisi olla toinen paita. Ja neuloin siis tämmöisen pitkän 2 oikein 2 nurin resorin tähän ja sitten yritin tehdä tuommoisen jonkun mahdollisimman joustavan päättelyn, että se mahtuu sitten päästä. Ja tästä tuli siis silleen tosi hyvä. Tää on aika napakka nytten kaulaan ja sitten oli just puhetta, että mä tein siis niin, että mä otin niin kuin yhden silmukan per 1 silmukka. Että olisi voinut ehkä tehdä vähän, tätä LED-lopia täällä nenässä. Niin olisi ehkä voinut tehdä niin, että olisi ottaa ekstra ottanut täältä, että sitten tämä ei olisi ihan näin tiukka. Mutta nyt tämä on niinku semmoinen tosi hyvä, napakka. Aavistuksen ehkä saattaa kuristaa tai puristaa, mutta ei kuulemma niinku liikaa. Mutta nyt tässä kävi se, että kun tämä paita nousee niinku tänne ylös sitten, aika ylös täältä, missä se on niinku aikaisemmin roikkunut jotenkin täällä, niin nyt se nousee ylemmäs, niin sitten musta näyttää, että tässä on jotenkin käy hihat ja helma pieneksi, mutta katsotaan, jos tää nyt sitten vielä ensi syksynä tai ensi talvena tulisi käyttöön. Nyt mä luulen, ettei varmaan hirveästi ehkä tälle keväälle tarvitse käyttää, katsotaan, mutta mä annan tälle nyt vielä armon aikaa, että sitten jos näyttää, niin sitten mä mietin, mitä mä teen tälle, että tuleeko tästä mun villapaita vai puretaanko me toi pois ja keksitään jotain muuta. Mutta tää on siis aivan kerrassaan ihanaksi mennyt tää LED-lopi käytössä vuosien aikana. Mut semmonen. Laitetaan nuo rittarit tuonne. Mulla näyttää kännykkä sanovan, että akku on vähissä, niin katsotaan, jos mä saisin kuvattua tämän loppuun asti kuitenkin. Sitten kun mä tuossa neuloin tuota villapaitaa, vitsi mä en hoksannut ottaa mukaan niitä, mutta mulla oli tarkoitus, että mä näytän, kun mies sitten näytti yhtäkkiä, että kato hänen nämä lapaset, edustuslapaset on aivan rikkeä. Ne oli täältä siis aivan hiutunut. Ne on semmoista jotain suomalaista lampaavillaa, ja on kuusistolapaset. Olisiko siitä kohta 4 vuotta? Tuosta on muuten pakko olla enemmän tosta. No en tiedä, tuosta rittarista. No kuitenkin siitä on siis aikaa, kun on ne neulonut. Ne kuusistolapaset, ja mä en tiedä, että hänellä on siis tällaiset edustuslapaset, mutta hän käyttää töissä niitä silleen vähän niin kuin työlapaset. Että sitten tavallaan hän ei käy kotona vaikka lumitöissä tai muuten semmosissa hommissa niitä. Mutta ne on aivan hiutunut rikki. Ja katsoin, että niitä ei kyllä ainakaan siis kannata korjata enää. Tai silleen niin kuin semmoisen edustuskäyttöön, että hän tarvii nyt siistimmät lapaset. Ja
Ja sitten hän sai itse valita langan tuolta, että mistä hän haluaisi. Hän valitsi sitten ton Vuonuen pentin tämmöisessä okranvärissä. Ja sitten mä yritin etsiä sille ohjetta. Ja sitten mä löysin Ravelrystä tämmöisen Suvi Lyytikäisen Silmut lapasten ohjeen. Ja neuloin hänelle tällaiset. Näihin tehdään siis tämmöiset ihanat palmikon kierrot tai tommoset niin kuin silmut. Vähän niin kuin palmikon kierrolla ja nostetuilla silmukoilla ja sen tyyppistä. Ja mä ajattelin, että tää on, niin kuin sopii mun mielestä hyvin tämmöiseksi unisex-malliksi. Ja tosi kaunis ja hirmu selkeä ohje. Ja se oli videot näihin kaikki, että miten tehdä. Ja onneksi oli, koska mä en olisi kyllä niin kuin ehkä muuten tajunnut tätä. Sitten näihin tehtiin sisäpuolelle vielä tämmönen vahvistettu neulos. Mitä mä mietin, että teenkö vai en, koska jos nämä niin kuin on enemmän semmoiset edustuslapaset, niin ei haittaa, tai siis ei varmaan silleen kulutukselle. Mutta sitten totesin, että justhan sieltä ne oli mennyt rikki. Nämä edelliset lapaset, tietysti autolla ajaa ja muuta, niin hankautuuhan sieltä. Niin tein ja mietin jopa, että tämmöistä vahvistettua neulosta kannattaisi ehkä kyllä aina tehdä lapasiin. Että miksi en ole koskaan itse tajunnut. Erityisesti tykkäsin tästä lapasesta, tai lapasohjeessa, tästä kärjestä. Tää nyt vähän se jotenkin kiristää. Mä katson, onko tuossa yhtään siisti. No ei näytä olevan. Mutta siis tässä oli tehty silleen, että kun täältä tulee nämä leveät nauhakavennukset, niin ne silmukoitiin siis niin kuin näin päin yhteen. Minä tykkään semmoista silmukoidusta kärjestä. Sitten mä mietin, miksi mä en ole koskaan tajunnut tehdä sukkiinkaan tämmöistä. Se on siis tosi siistin näköinen. Kun se tulee täältä niin kuin näin. Ja sitten se jatkuu. Paitsi tossa on nyt, se jotenkin vähän kiristää mulla tuolta. Mä en tiedä mitä mä oon tehnyt siellä, mutta siis tosi ihanat lapaset. Ja nämä oli tarkoitettu tämmöiselle suurin piirtein 220 metriä 100 grammassa olevalle langalle. Tässä on 240. Niinkö? Tässä pentissä. Niin tätä meni siis mulla paljon vähemmän mitä siinä ohjeessa on. Että mä tein sen isomman, kun on M-L ja nämä on mulle vähän tämmöiset reilut, että tuolle miehelle oikein sopivat. Sen verran hän sanoi, että olisi voinut olla niin kuin hänen kätteensä niin kuin tässä. Tämä mitta niin kuin pikkasen pidempi. Että niin kuin ihan aavistuksen niin kuin tuonne alemmas. Että tavallaan sitten seuraavalla kerralla, jos tekisin, niin tekisin muutaman kerroksen ensin varmaan tasoa tuonne. Mutta tosi kaunis malli. Nämä on siis ollut jo käytössä ja nämä näyttääkin siltä jo, että nämä meni heti käyttöön. Mutta suosittelen kyllä ohjetta, jos kaipaatte vielä lapasmalleja. Totta kai siis talvihan tulee ensi vuonnakin ihan varmasti johan, kunhan tuossa välissä kävis toi kesäkin. Mutta semmosia juttuja oli tänään. Tosissaan muutama tommonen valmistunut työ. Ihan piti katsoa, että oli semmonen olo, että vielä joku, mutta eipä ollut. Sitten on niitä kesäpaita hommia. Ja mun pitikin kysyä teiltä, mulla oli siis ajatuksessa, tai niin kuin mä toivoin, että mä pääsen tekemään näitä kesäpaitoja. Mulla olisi hirveä tarve itselleni kesäpainoille, koska syystä tai toisesta niin mulla ei oikeastaan ole kesäpaitoja. Mä oon jotain yksittäisiä neulonut tässä, mutta ne on jatkanut matkaansa jo monista eri syistä. Niin mä mietin, että mulla ei taida ehkä olla yhtään toppia tai teepaitaa. Ja mulla olisi hirveästi kaikkea ideoita, mitä mä haluaisin tehdä. Niin mä mietin, että olisi kiva kuulla, että mitkä on niinku teidän semmosia kesälankasuosikkeja. Että mitä kannattaisi. Mä oon itse tykästynyt tuohon Sandnesgarnin lineen. Mä tiedän, että moni ei siitä tykkää sen takia, kun se vähän säikiintyy. Mutta minua se ei haittaa. Mä tykkään sitä lopputuloksesta ja se on tosi kestävä ja pysynyt hyvän näköisenä. Ja noihin lastenvaatteisiin, mitä mulla tuossa nyt on akuutisti suunnitteilla, niin niihin mulla on valmiina ja tuolta löytyy lankoja, jämälankoja ja tuommoisia aion käyttää. Mutta sitten niin kuin omaan vaatekokoon niin ei kyllä
riitä mikään yksittäinen lanka, että niihin voisin ostaa. Ja tuossa sen verran hullaannuin, että jopa tilasin yhteen mekkoon itselleni langat. Mä en ole yhtään mekkoa ikinä neulonut, niin mä tilasin juuri sitten sitä Sandnesgarnin lineä siihen mekkoon, josta sitten kerrottakoon myöhemmin, kunhan se on joskus puikoille ja kunhan ne langat on joskus täällä kotona ja näin. Mutta jos on jotain vinkata, niin mielelläni kuulisin teidän suosikki kesälankojanne. Mutta nyt mä taidan hipsasta tonne olohuoneeseen, jatkaa sitä yhtä kesäpaitaa, että mä kerkeisin vähän sitä vielä edistää ja sitten kerkeen joskus ehkäpä näyttää teille sitten te kesävaatteita, mutta tosissaan tässä ennen seuraavaa videota niin olisi tarkoitus yksi lapsi tähän perheeseen vielä tehdä lisää, niin katsotaan millä aikataululla sitten. Onneksi kesä ei ole vielä tullut ja kesän on vielä pitkä aika, niin kesäpaidoille ainakin sitten on vielä myöhemminkin sitten tarvetta. Niin mutta kiitos seurasta ja nähdään sitten ensi kerralla.